mutta sitä ennen otetaan painoluokassa 3500. Sieltä lähtee seuraava rytä. Lähdetään liikkeelle sijasta numero 3. Raimo Kärki tuloksella 94-63. Ja toisena luokka alle 4500. Markus Kiviranta tuloksella 98-01. Tuuletukset on paikallaan. Kuulemma ensimmäinen kerta, mutta toivottavasti ei viimeinen. Ei mulla oo korttia. Ja tämän luokan voittaja, pidemmittä puheitta, Jere Viilo. Ja sanotaan vaan, että full pull, se riittää.
Ja tosiaan pyydetään tämäkin luokan kisaajat tähän eteen yhteiskuvaan. Me saadaan tästä Kuhmalahti-pullinkin sivustoillekin vielä laittaa tietoa eteenpäin, että tämmöiset hemmot ne on kisailleet. Ja tosiaan jos paidat ja koot, paidan koot ei kohtaa omaan kroppaan, niin niitä voi sitten vaihtaa.